Oh snap, oh snap. Tässä lähti tosi yllättää Pokemon Directi. Mä sain tietää puoli tuntia ennen kuin tämä alkoi, että tässä on Pokemon Directi tänään. Sitten pian sieltä ilmaantui joku todella eeppinen maisema uusista Pokemoneista. Uusi Pokemon matka alkaa. Näytä minulle. Jee, nyt on kyllä isot hypet, katsotaan, että laskeeko hypetä aikana, mutta en ole korottanut, kun tähän päivään heräs, että saada nähdä Pokemon-peli eka kertaa, oh my god. Ai, ai, ai. Vitsi tää musiikki. Mä toivon eniten, että tossa olisi niinku vapaa, että pystyy kameraa niinku liikuttaa vapaasti. Sit se olisi ihan niinku mahtava. Pikachu! Siinä paljastaa, että se on samanlainen catchausmekaniikka kuin Let's Go-peleissä. No ei varmasti ole, mutta se olisi hauskaa. Ui, kun siellä mennään. Oi, siellä on oikein peltojuttuja. Miau. Eiku siinä ei ollut miau. Siinä on uusi Pokemon. Yeah. Niin toivottavasti näyttää myöskin starterit tässä näin. Jos kans hauskaa. Uusi Pokemon on suihkulähde. Eiku niin, nää on muuten varmaan ne starterit just. Se tuli ainakin näitä ihan coolilta. Toi on niinku, tosta kehittyy joku sammakko. Varmaan toi on niinku toinen just toinen nuijapää. Eka muoto. Vaa, sit sä toi ruoho vielä. Okay. Niin se on apina. Tai joku tollanen. No, kyllä toi apina näyttää. Ehkä tälleen ihan ensivilkaisujen puolesta ehkä tuli näytti parhaimmalta. Pokemon Sword. Pokemon Shield. Okei. Okay. Nimen perusteella mä ottaisin Swordin. Mut aika jännät nimet. Mut sen päätöksen lopullisesta versiosta mä teen luultavasti sen version legendaarisen perusteella, että kummas on kuulimpi legendaarinen. Sitten kanssa eniten mä toivoisin sen liikkuvan vapaan kameran lisäksi toivoisin vaikeustasoa niinku, että jos on niinku eka kertaa tai sitten se on vähän niinku experience, niin semmoista vaikeustasoa juttu on myös kiva. Uudet noi save-failitkin olisi ihan jees, mutta sinällään mä en ole koskaan niin kauheasti kaivannut eri save-faileja. Mutta se olisi siistiä, se tulisi, koska mä tiedän, että moni toivoo sitä. Galarigon region. Cool. Yllättäen tollanen niinku kapea. Se on ehkä se niinku miakan tyylinen, niin ehkä se sopii. Ilmeisesti näyttäis, että gymit tos tullut takaisin tossa, niin toi näytti vähän gymiltä toi. Mitkä nimet ne ovat? Mä haluan Pupun. Grookey. Cool. Mikä sun nimi on? Scorbunny. Jännä nimi, mut se on söpöin noista. Sobble. Tuolla on söpöin nimi. Sinällään harmi, että olisi toivonut vähän niinku jotain niinku uutta tuohon niinku starterisysteemiin. Et ei se mun mielestä aina tarvitse olla niinku ruoho, tuli, vesi. Et se olisi cooli, että ne välillä toi tekisi jotain muutakin niillä. Myöhään 2019 ei antanut mitään päivämäärää sen tarkemmin. We've got plenty in the works for the Pokemon brand that we hope will delight you. Jotain muuta Pokemon-brändiin liittyvää. Tuleeko sieltä Pokemon Snap 2? En tiedä. Okei, se oli sellainen.
näytti hyvältä, se lähti niin kuin, vielä isompi upgrade tuohon, niin tai niin kuin mentiin Let's Ghost mun mielestä vielä niin kuin pidemmälle graafisesti. Sinällään niin kuin, että se näytti kuitenkin aika, tai niin kuin, tosi samalta kuin normaali Pokemon, tai niin kuin vaikka joku noista ultrasaneista, ultramuuneista. Mä toivoisin, että siihen tulisi jotain, että pystyy kameraa siirtelemään automaattia niin manuaalisesti. Mä epäilen, että toi näytti kuitenkin sen verran klassiset Pokemonilta, että mä epäilen, että semmoista siihen tulee. Mutta kuitenkin oli niinku paljon yksityiskohtaisempaa, mitä 3DS ja tällaista, mitä voikin odottaa, kun Switchille se tulee. Niin odotan kyllä innolla. Sitä mä en ihan tarkkaan vielä tiedä, koska mä oon tehnyt itselleni sellaisen lupauksen, että mä en osta vielä ekan aallon Pokemon-pelejä. Niin kun, tosi monesta Pokemonista tulee sitä aina se niin kun kolmas paranneltu versio, tai sitten niin kun, että tulee niin Sun ja Moon, niin sitten se eikä tuo Ultra Sun ja Ultra Moon. Niin mä oon tehnyt itselleni sellaisen lupauksen, mä niin odottaisin, että tulee nämä parannellut versiot aina ennen kuin mä ostan. Niin täytyy nyt katsoa vielä kuitenkin sen verran isot odotukset on niin Switchin ekalle Pokemon-seikkailulle, että katsotaan, täytyykö mun rikkoa mun lupaus, mutta täytyy katsoa, että miten se sitten menee, mutta ainakin niin kun näytti ainakin ihan hyvältä ja hyvänä vieläkin sitä mieltä, että tulee 2019 vuonna. Ja odotan kyllä innolla lisätietoja tosta, no ja ainakin sit se just, että kummosia legendaarisia sitten sieltä tulee olemaan, että odotan kyllä innolla. Mutta tällainen vähän lyhyempi direkti tällä kertaa, kertokaa myös kommentissa, mitä mieltä te ootte, mikä on teidän lempistartteri noista ulkonäytten perusteella tai nimien perusteella, ja kumman version nimen perusteella te ottaisitte itsellenne. Mutta mennään ensi videossa, ensi reaktiivideossa, ja ensi kertaan se on moi moi!